mistä puhuit sit huomenna? Mikkelin? Mikkelin meitä, joo. Ja se on siinä niinku, siis siinä dissarikattelussa. Joo. Tuolla se ei saa. Joo. Kameralla ei se taivu, mutta se löytää kaikki. Jotenkin se niinku. Sit tulee kotona aina sanon. Ai, niin. Joo. Sanoit, että sinut... Enää heli nyt yhtään tähän lajiin. Kato, sanoit, että järjestäjä kuitenkin. Niin, että järjestäjä kuitenkin ottaa pari kuvaa. Joo, joo. Haistelen. Tarkan kertoo pienen pojastaan, ja hän haluaa tulla ja kasvaa suureksi yrkeen. Tarina on kertoo. Seuraavaksi joutuu nimiästen pelkiin. Ai, ai. Jarkko Pitkänen. Minun päävalmentaja Suomen maajoukkueen vastuu valmentaja. Pitää olla. Joo. Täällä on tämmöinen.